Tänään pääsemmekin sitten Turjalinnan satukirjassa 5. satuun, joka on nimeltään Ruokajussi. Ruokajussi on Unimatin velimies. Se aina vahtii, syövätkö lapset kiltisti. Mutta se on semmoinen kummallinen vanha setä, ettei sitä näe, vaikka se usein istuu vieressä ja nauraa. Se Ruokajussi aina nauraa niin makeasti, kun näkee lasten syövän. Mutta silloin kun lapset eivät syö, vaan mököttävät ja juonittelevat ja sotkevat ja huutavat ja puhelivat toisilleen, silloin Ruokajussi itkee ja on vihoissaan. Ui, ui, ui se uikuttaa. Hyi, hyi, hyi se hyitittää. Voinuita nokii neniä. Pumppis, pumppis puuroposki. Vellityttö, pottupoika, maitomaija, piimäpiltti. Nassu naurusuut, sussut surjaiset. Sillä lailla, vieläkös oot muuta vailla. Sotku Saara, metku Mikko, mäskis mäski. Kuka käski, syöppäs läski, voita leipä, älä heitä. Pistä, kasta, voipas lasta, sepäs vasta. Hotsis, ratsis, joutukaapas, muuten lentää Jussin saapas. Näin se Ruokajussi lapsia kiirehtii, kiittää ja toruu sekaisin ja aikoo lennättää saappaansa, jos eivät lapset joudu, vaan istuvat liian kauan pöydässä. Kerran se potkasi sen saappaansa, kun Melulan lapset oikein melusivat eivätkä totelleet Ruokajussia. Pitääkö se kertoa se tarina? No niin. Kun ei Melulan Maijalle ja Pellervolle ja Kullervolle ja Kaarina-Taarinalle eräänä pyhäaamuna talkkuna kelvannut, niin yhtäkkiä Ruokajussin saapas lensi keskelle talkkunakulhoa ja arvatkaapas mitä sitten tapahtui. Koko talkkuna möhkäle muuttui suureksi kiviläjäksi ja Ruokajussi alkoi pistellä joka tytön ja joka pojan poskeen niitä pikkukiviä ja huusi hirveällä äänellä. Kilkkis, kalkkis, naksista vaan, näin niitä lapsia syötetään. Kratsis, krätsis, purkaa vaan, näin niitä hampaita hiotaan. Ja lapsirukat olivat niin kauhuissaan, että pikku Pellervolta pääsi itkunporu ja Kaarina-Taarinalta katkesi 3 kaunista hammasta ja kaikki huusivat ja kirkkuivat ja vatsa tuli niin kipeäksi, ettei kukaan saattanutkaan syödä päivälliseksi lettuja, joita äiti oli paistanut. Mutta Ruokajussi istui pöydän alla ja virnisteli ja sanoi, että näin minä tekemä jokama kertama, jos eivät lapset tottelema. Vaan sen jälkeenpäin Melulan lapset aina söivätkin siivosti talkkunansa ja tulivat Ruokajussin kanssa hyviin väleihin. Ja Ruokajussi antoi niille joskus pannukakkuakin, sellaista Jussin kakkua, jota ei joka pojan mamma osaakaan laittaakaan ja joka on oikein herkullista ja jolla on niin mukava nimikin, että mitenkä se olikaan. Kakkara, sakkara, nisu, krisu, makkara, manteli, kanteli, krusina, rapa, daateli, tilulilu, päärynä, appelsiini, aprikoosi, plumpaun, pähkinä, siirappi, kartemumma, hölypöly, pippuri, inkivääri, pitkäsääri, viinitilkka, hilkka, ooterlongi, sinappi, anoppi, kaloppi, snaps. Hullun pitkä nimi. Mutta semmoista pannukakkua se vain Ruokajussi syötti niille Melulan lapsille. Ja pitäisipä meidän lasten varoa, ettei Ruokajussi potkaisisi saapastaan huomenaamuna puurokuppiin, ja että saisimme tulevana pyhänä maistaa sitä ihmeellistä Jussin pannukakkua. No niin, mitä seuraavaksi sitten tapahtuukaan, sen kuulemme ensi kerralla.